tehdä, että mä laitin tämän sääskivirukkaan. Joo, näyttäisi olevan 434 askelta. Päivää kaikille. Nyt ollaan tultu tämmöiselle kesäkauden avajaisille, vaellusavajaisille. Tultiin tänne Pyhätunturille, Pyhäluoston kansallispuistoon. Ja nyt ollaan matkalla menossa jo tässä Pyhäkasteen putouksella. Karhujuomalampi meillä on tavoitteena sinne pistää leiri pystyyn ja nuputaan siellä yö yli. Ja huomenna kävelemme tätä samaa reittiä sitten takaisin. Auto jätettiin sinne hotellin pihalle ja siitä sitten lähdettiin kävelemään ison kurun kautta. Totta kai, eihän tänne Pyhäkasteen putoukselle muuten pääsiskään. Tää on tosi hieno tuo putous nytten, kun tuluva aika. Taitaa olla näillä seuduilla nyt tuluva huippu. Vesi korkeimmillaan. Tää on kyllä hyvässä kunnossa nämä polut tänne. Polut on hyvästä, tai nämä pitkokset on niin ylhäällä, että ne ei ole veen alla. Nyt meillä lakataan matka tässä. Pitää kiivetä noita portaita pitkin ylös. Siinä on muutama askelma taitaa olla. Meillä ne ollaan, ennen kuin me päästään huipulle. Ensimmäinen välietappi saavutettu. Syke on 100. Oho, syke on 146. Ei auta kun jatkaa ylöspäin. Vielä on yli puolet jäljellä. Huhhuh. Toinen välietappi saavutettu ja enää tuossa on tuommoinen pikku nykäys ylös. Sitten tää ohi. Tässä alkoi olla ensimmäisiä sääskiä jo. Tuo on kuitenkin toukokuun 18. päivä. Toukokuun 18. päivä ja ensimmäiset sääsket alkoi tuossa pyörimään. Ne ei ole luonneksi halukkaita syömään meitä. Saa huilata tuossa vähän aikaa. Ihan rauhassa. Jatketaanpa matkaa. Jospa tämä kohta loppuu. Huhhuh. Huipulle päästi. Joo, näyttäisi olevan 434 askelmaa. Kyllähän siinä lämmin tulee, kun noita tepastelee ylös. On kyllä komiat maisemat. Mahtava tämmönen kesäilta tulossa. Ja tuossa autolta lähettiin, niin 15 oli vielä lämmintä. Yöksi luvannut 9 astetta lämmintä. Kyllähän se on makia nukkua. Muutama askelma vielä jäljellä. Sitten on, olisikohan tuo Uhriharju seuraava paikka, mihin mennään. Katsotaanpa, onko sieltä mitään kuvattavaa. Joo, siinä oli Uhriharju ja hienon näköinen paikkahan se on. Sinne on aikana
saamelaiset, mettäsaamelaiset uhranneet tuota jumalille jotain, mitä eli en oo ottanut koskaan selvää siitä. Ensimmäinen roskapussi kerätty. Niin, 1 000 000:sta. Tiedänsä, että me laitettiin tämä sääskiverkko nyt tähänkin. Onneksi otin matkan, joo. Meinasin, että täällä mitään sääski. Eihän täällä sääski ole, mutta kyllä niitä vaan on. Kyllä niitä vaan on. Niin, tämähän toimi. Joo, no niin. Leirillä saatu kutakuinkin pystyy. Tuotani, täällähän Karhujuomalammella on tämmönen päivätupa. Käypä kattoo, minkälainen mökki täällä on. Joo, täällä on oikeinkin mukava päivätupa. Sieltä näkyy itse Karhujuomalampi. Joo. Vieraskirjan mukaan ollaan ensimmäiset telttaretkeilijät sitten täällä tälle kesällä. Ei siinä mitään. Lähdetään tuonne letunpaista. Käydään hakemaan vähän puita tuosta liiteristä. Liiteristä hakia vähän puita ja sitten alan katsoa kodassa tai tuommoinen laavu puolikota, niin siellä paistamaan sitten noita lettuja iltapalaksi. Päästään nukkuun. Mitähän se tietenkin nellallekin antaa vähän lettyjä tuosta. Kannaan kuin kuuma. Tuossa otan. Vähän. Noin. Syvättää viimeinen letty yhdessä nellan kanssa.
Niin. Pääsit sitten, jaksat nukkua aamuun asti. Eikö niin? Tuossa vielä. Mä tuossa eilen mietin, että jos huttuloma asti menisi ensin. Siinä olisi yötä ja sitten. Aika puusta. Joo, näin se. Tämäkin reissu tulee päätökseen. Aamulla kieteltiin kahvia ja syötiin aamupuurat ja löytiin leirikasa. Oli kyllä mukava. Tuulinen, mutta lämmin yö. Oli mukava nukkua. Levännenä saa lähteä jatkaa matkaa. Tule, Nella. Tule. Tää oli tämmönen mukava lyhykäinen yö yli retki tänne. Mukava tulla, kun ei oo mihinkään kiire. Eikä tarvitse paljon kantaa. Saattaa kaikenlaisia mukavuusjuttuja mukaan. Ei joku vitonen käveltävänä. Toki noissa nuo isokurun portaat on vähän semmoset. Nostattaa vähän sykettä ne. Mutta tuota, tosi semmoinen mukava rentoutuneen olo tuossa saa. Ei ole pitkä matka kotiakaan enää. Ehtii lähteä eikä tarvitse kävellä paljon. Pääsee kunnolla rauhoittua tänne luonnon ytimeen. Oli tosiaan yllätys, kun suunnittelin jopa niin, että olisi nukkunut karpin alla pelkästään yö, mutta sitten täällä olikin sääskiä yllättävän paljon. Ne ei kyllä kovin aktiivisia ollut syömään, mutta niitä lenteli niitä sääskiä siinä. Meinasin jättää riippumatostakin sääskiverkon pois, mutta onneksi otin matkaa sinne. Saa nukkua rauhassa sen sääskintäsuojassa. Mutta joo, eipä tässä samaa reittiä kävellään takaisin, mitä eilen tultiin. Tässä on nämä tutut maisemat. Ei tässä muuta kuin kiitos ja näkemiin.